Pari sanaa Jasonista. Eli meillähän on tarvetta usein siirtää tietoa erilaisten järjestelmien välillä, ja nyt kun puhutaan www-ohjelmoinnista ja web-sovellusten kehittämisestä, niin se tarve on usein niin kuin se palvelimen ja selaimen välillä. No, siihen on kaikennäköisiä erilaisia tapoja, mutta se tieto pitäisi pystyä siirtämään sellaisessa muodossa, että se olisi niin kuin helposti käsiteltävissä molemmissa päissä. Ihan samoin me voidaan tarjota sitä sitten johonkin mobiiliäpsiin, puhelimelle, tabletille. Ja tällä hetkellä on kaksi sellaista niin kuin paljon käytettyä muotoa tiedolle. XML ja JSON. No, JSON eli JavaScript Object Notation on tietysti paljon käsitelty, ja se yllätys toimii aika hyvin yksin JavaScriptin kanssa. Jännä juttu. Ja ihan hyvin se toimii tietysti myös PHPn kanssa, koska se on niin paljon käytetty. PHPstä löytyy omat funktiot asialle. Eli periaatteessahan JSON ja XML tekee ihan saman asian, eli tässä on kaksi täysin vastaavaa. Eli meillä on tässä tuollainen ihmisluokka, jolla on tai ihmisdatarakenne, jolla on etunimi, sukunimi, ikä, osoite, pari puhelinnumeroa. Ja tässä tämä King Raihala asustelee tuolla jossain Lappeenrannan mäkkärin hujakoilla. Se on sinänsä makuasia, että kumpi näistä on helpompi ymmärtää. Sen tarvii tietysti ihminen, joka koodaa, niin se haluaa tietysti katsoa, että mitä siinä datassa on ja miten sitä käsitellään. Eli se täytyy olla ihmissilmällekin jotenkin luettavissa, mutta tärkeämpää se on tietysti, että se on kone luettavissa. Ja sinänsä sillähän ei ole, konehan lukee näitä kyllä ihan suht yhtä hyvin, kun siellä nyt on vaan tarvittavat funktiot, jotta voidaan käsitellä täältä tiettyä asiaa. Mutta kun käytetään JavaScriptia, niin tämä JSON, joka on suoraan JavaScript-koodia, niin silloin me ei tarvita mitään erillistä funktiota suoranaisesti, koska tämä on vaan tällainen olio, jonka sisällä on nyt sitten erilaisia attribuutteja, toisia olioita ja taulukoita ja niin päin pois. Mutta XML:ääkin käytetään paljon. Toi JSON nyt omaa silmää on tuossa, kun tästä kun katselee, niin kyllähän se vähän niin kuin on yksinkertaisempi. Eli JSON on, siinä on ihan siis kyseessä taas kerran avainarvopareja, eli meillä on avain first name ja sitten sen arvo on Thomas, että se ei sen kummosempi ole. Me voidaan käyttää taulukoita ja sisäisiä rakenteita, ja näitä rakenteita voi sitten siirtää verkon yli, tallentaa tietokantaa. Jos me käytetään jotain sopivaa tietokantaratkaisua, niin tuollaisen data-alkion voi heittää suoraan tietokantaa, ei se ongelma. Samoin jos me haetaan jostain, esimerkiksi haetaan noita Sodexo, mitähän se nyt kirjoitetaan. LUT. Katsotaanpas. Täällä ainakin joskus oli tuossa. Siinä on ruokalista 17.9.2005. Täysin tälleen JSON muodossa. Eli tää voidaan suoraan ottaa JavaScriptiin ja ruveta räpeltää tätä näin, jos koetaan asia hyödylliseksi. Ei tästä JSONista oikeastaan muuta, että se on vaan JavaScriptiin liittyvä tiedon säilömissiirtotapa. Hyvä noterata, että sellainen on olemassa, ja sitä tulee varmaan käytettyäkin jossain vaiheessa.